Nythän on sellainen situation, että meikä mandariini on muuttamassa. Asteikolla 1-4, miten ärsyttävä sanonta on meikä mandariini? Kyllä, haikeen tunnelmin jätän taakse mun nykyisen kämpän, joka on palvellut niin upeasti, että ihan ikävä tulee. Tää on ollut heittämällä siistein kämppä, mikä mulla on tähän mennessä ollut. Jos tän kämpän esittely kiinnostaa, et ole vielä sitä nähnyt, niin semmonen löytyy mun kanavalta tuolta videolta. Siistiä kuitenkin mennä myös uutta kohti, mä odotan innolla, että pääsen muuttamaan uuteen asuntoon. Se on iso elämänmuutos mulle muutenkin, mutta varsin kiva sellainen. Itse muutosta tulee sitten tulemaan oma videonsa, kun se aika koittaa. Mutta mihin mä muutan? Sitä voi arvailla tuohon kommenttikenttään oikein arvaneiden kesken. Mä arvon irtopisteitä. Voit sitten käyttää niitä hyväksi katsomalla tavalla. Tässä muuttopakkaamisen lomassa tuli vastaan erilaisia esineitä, joista jotkut kertoi ihan hauskoja tarinoita siitä, että kuka mä oon ja mitä on tullut tehtyä. Niinpä mä otin 5 erikoisinta esinettä, mitä mulla on, ja mä esittelen ne sulle tällä videolla. Jokaiseen näistä liittyy joku tarina. Ne on todennäköisesti esineitä myös, mitä sulla ei ole koskaan ollut, ja joitain niitä sä et ole ehkä koskaan nähnytkään. Mennään siis itse esineisiin. Ekana tuli vastaan tällainen härpäke, ja näitä on itse asiassa 2. Itse tehdyt valomiekat, eikö se ole ihan selvä? Mä nimittäin tein joitakin vuosia sitten saarnaa jouluyön messuun. Silloin oli just leffateattereihin tullut uusi Star Wars Force Awakens. Rupesin rakentaa saarnaa siitä, miten Luke Skywalkerin tarinaan on sovellettu semmoista arkkityyppistä elokuvakäsikirjoitustropeeta kuin sankarin matka. Ja se sankarin matka on taas todella paljon velkaa Jeesuksen tarinalle. Pimeässä kirkossa kuitenkin piti saada joku havaintoväline, joka vähän valaisisi meitsiä, toisaalta valaisisi mun saarnatekstiä ja sitten mitä mä voisin käyttää siinä saarnaa aikana. Niinpä mä rupesin hamuamaan valon miekkoja, mutta sellaisia ei löytynyt mistään lähipiiristä, joten teinpä ne sitten itse niin kuin kunnon jedi-ritarin kuuluukin tehdä. Ostin K-raudasta vähän tämmöisiä jouluvaloja ja sitten tämmöisen muovitangon, joka on tehty jotain verhojuttuja varten, ja sitten mä kiinnitin teipille ja nippusin teillä tähän. Ja voila! Valomiekat! Luke, I am your holy father. Confess your sins to me. Tein itse ja säästin vikaa, mutta se on ollut vähän aikaisemminkin. Pienet projektit pitää aina virkeänä. Tää on japanilaisvalmisteinen rullalaakeri. Se on joku 20 vuotta vanha ja käyttämätön. Kun tehtiin paljon leffoja silloin nuorena, silloin ei ollut kuvanvakaajia juurikaan saatavilla. Hollywoodissa oli kyllä kehitetty sellainen järjestelmä kuin Steadicam, jolla kameran sai vakautettua, mutta se maksoi ihan tähtitieteellisiä summia, eikä meitsillä nyt semmoisen ollut varaa. Netin keskustelupalstolla käytiin kuitenkin keskustelua siitä, että semmoisen pystyisi rakentaa ehkä itse myös. Niinpä mä suunnittelin semmoisen Steadicam-järjestelmän itse sen keskustelun pohjalta. Hommasin sitä varten jousia, erilaisia alumiiniprofiileja ja tämän laakerin. Ongelmaksi kuitenkin se, että kaikenlaisia alumiiniprofiileja, mitä mä tarttin, niin ei sitten lopulta saanut mistään. Niinpä itse projekti kuihtui sitten kasaan. Tää kuulalaakeri olisi tasapainottanut sitä kameratolppaa, mutta nyt se on mun muistojen laatikossa. Nykyään meillä on kissan päivät, erilaisia kohtuu idullisiakin kameravakaajia, on erilaiset nettikaupat pullollaan. Puhumattakaan siitä, että kamerossa itsessä alkaa olla tosi hyvin vakaajia. Canon R5. Jos mun vanhat leffat kiinnostaa, niin niistä mä vähän kerroin ja näytinkin mun kymppikoos pessussa, kannattaa käydä tuolta tsiigaamassa. Tää on ihan oikee silinterihattu, vieläpä 1800-luvun mallinen korkea sellainen. Mä oon pitänyt tätä ihan julkisesti ja kasuaalisti päässä. Homma lähti siitä liikenteeseen, kun mä pelasin Tony Hawk Pro Skateria innokkaasti, ja siinä sai kustomoitua sitä omaa hahmoa muun muassa laittamalla sille tämmösen korkean silinterin päähän. Se näytti musta tosi hyvältä, kun se oli valkoinen normaali lyythihainen kauluspaita päällä ja tää silinteri päässä, ja mä ajattelin, että mäkin haluan tollasen, ja rupesin tsiikailemaan, että löytyykö tämmösen jostain. Löysinkin sellaisia Hope Hat -liikkeestä ja tsiikailin, että se itse asiassa edelleen on olemassa Fredrikin kadulla. Terkot sinne vaan, jos ikinä satut tälle videolle asti. Mähän on aina ollut sitä mieltä, että ihmiset käyttää liian vähän hattuja nykyään, ja mä ostin sitten tällaisen sieltä. Käytin sitten ihan kasuaalisti normivaatteiden kanssa. Voit kuvitella, että se ehkä käänsi vähän päitä kadulla. Kerran 2 goottityttöä tuli mua vastaan, ja ne rupes haltioituneena tuijottamaan mua paikallaan, kun mä kävelin niiden ohi. Se oli tavallaan ihan hauskaa, mutta mä en ollut ostanut tätä hattua huomiota varten. Musta se oli vaan siisti hattu. Niinpä tämän hatun aiheuttama huomio lopulta aiheutti sen, että se rupesi enemmän jäämään kaappia lopulta kokonaan. Nyt en oo käyttänyt tätä yli 10 vuotta.
vuoteen. Sentään kyllä teki, että tämä valmisti siihen tuijotteluun, mitä taas tämä papin kaulus aiheuttaa. Ojasta allikkoon. Tämä ei sinällään ole mikään erityinen esine, valokuviahan ihmisillä on. Tähän liittyy kuitenkin yksi aika hauska tarina ja sen takia mä otin tähän videolle sen. Me nimittäin oltiin mun hyvän ystävän Jyrin kanssa ajamassa jenkkejä läpi ja päädyttiin Los Angelesiin tässä tapauksessa Hollywood-kyltille poseeraamaan. Joo, mulla ei ollut silloin vielä peppoa eikä mahaa. Mut se mitä tapahtuu itse asiassa just ennen tämän kuvan ottamista, se on ehkä kiinnostavampaa. Nimittäin ton Hollywood-kyltin kirjaimien taakse pääsee semmoista pitkää reittiä pitkin, mutta se on aika tylsä reitti ja sittenkin joutuu olemaan semmoisen ison aidan takana, mistä tosi huonosti näkee noita kirjaimia. Itse kirjaimille kiipeily on ankarasti kielletty lukuisin eri kyltein. Se ei estänyt meitä yrittämästä. Me lähdettiin kiipeille tuota rinnettä ylös, oli sika kuuma, meillä ei ollut juotavaa ja muutenkin se reitti oli aika nihkeä, musta tuntuu, että mä näin siellä jotain käärmeitäkin matkan varrella. Siinä puolessa välissä rinnettä oli kuitenkin kamera, josta viranomainen oli meidät bongannut. Niinpä kun oltiin vähän yli sen puolen väli, niin alhaalta kuului megafoniin huuto: "Get down from there, you will be arrested." Rupes vähän kuumottaa. Tultiin alas kiireen vilkkaa ja poliisisedän auton luona yriteltiin näytellä mahdollisimman tyhmiä turisteja, jotka ei tietenkään ollut huomannut niitä kylttejä, saati sitten osannut lukea, mitä niissä lukee. No, ei ehkä oltu ekoja, jotka tätä oli yrittänyt, ja musta tuntuu, että sillä poliisisedälläkin oli ihan hyvä päivä, niinpä me päästiin anteeksi pyynnöillä, vuolailla, sellaisilla ja säihkähdyksellä. Reissu sinänsä meni hyvin, kuva tuli otettua, ja 3,5 viikon autossa yhdessä istumisen jälkeen oltiin Jyrin kanssa edelleen frendejä. Ihmeitä tapahtuu. Ootsä ollut road tripillä joskus? Minkälaista siellä oli ja missä olit? On ollut varsinkin nuorempana tosi innokas roolipelaaja. Ihan aluksi pelattiin tietenkin Dungeons and Dragonsia, sitten RuneQuestia, sitten GURPSia ja muutamaa muuta. Kun ikä rupes tulee enemmän, niin semmonen ihan puhdas luola räimiminen rupes tuntuu vähän tylsältä ja enemmänkin rupes kiinnistää toi tarinan kerronta. Sen takia ihan viimeksi tutustuin semmoiseen perijärjestelmään kuin Fudge, jonka mukana tulee tämmösiä noppia, jossa on plussia, miinuksia ja tyhjiä sivuja. Sitä aina 4 noppaa heitetään ja lasketaan lopputulos yhteen. Maksimissaan 4 plussaa tai minimissään 4 miinusta, useimmiten kuitenkin jotain lähellä 0. Se on siis noppajärjestelmä, joka vakioi itselle lähellä neutraalia. Fudgea varten tein kampanjakin, mutta sitä ei ole vielä kerätty pelaamaan. Ehkä sen aika vielä koittaa. Tarinat on mua aina kiinnostanut, niinpä mä oon tutustunut elokuvakäsikirjoittamiseen ja muutenkin tarinoiden rakentamiseen eri tavoin. Tarinassa on jotain, joka on meille ihmisille jo todella luontainen tapa ymmärtää maailmaa. Sen takia myös roolipelit on ihan todella mahtavia, niissä pystyy käyttämään luovuutta ja kertoa yhteistä tarinaa ja päästä vähän mielikuvituksellisiin maailmoihin. Ootsä koskaan pelannut roolipelejä, joko pen and paper tai jopa live sellaisia? Olisi kiva kuulla sun kokemuksia niistä. Viimeisenä bonusesineenä Krypteksi. Krypteksi on tämmönen tuotos, jonka Da Vinci-koodi teki aikoinaan tutuksi. Tässä menee kirjaimia tällaisilla erilaisilla kehillä ja niistä pitää muodostaa sana tai joku oikea koodi siihen kohtaan, mihin se kuuluu. Ja sitten lopulta se krypteksi aukeaa paljastain salaisuutensa. Mutta mitä siellä on? Tässä tapauksessa tämä krypteksi on mulle jotenkin erityisen tärkeä, mutta mä en kerro vielä sulle, mitä siellä on sisällä. Se nimittäin tulee ensi viikon videolla. Jotain todella todella suurta se pitää sisällään, kannattaa katsoa ensi viikon video. Mukavaa, kun katsoit tämän videon. Kommentoi tuohon alle, jos sulla tulee jotain fiiliksiä näistä esineistä, tai onko sulla joku esine, joka kertoo susta jotain ihan erityistä tarinaa. Olisi tosi siistiä kuulla siitä. Jos tykkäsit videosta, niin paina peukkua ja tilaa ihmeessä tämä kanava, jos et ole niin vielä tehnyt. Ja tutustu toki mun Instaan myöskin, sä löydät mut sieltä myös nimellä Pastorific. Siistiä, että sä oot just sä. Pastorific out.